On kaksi kilpailua tätä kautta enää jäljellä, Las Vegas ja Abu Dhabin Grand Prix, ja ei ole pitkä matka siihen, että Las Vegasin Grand Prix, niin tässä on yksi lepopäivä oikeastaan, niin annetaan vähän Tsunodalle fokussia vähän enemmän hänelle, ja viime jaksossa me pistettiin meille tämä durability-päivitys ja marketing-päivitykset, ne ei vielä kerkeä tulla tähän jaksoon, mä toivoisin, että ne tulisi siihen Abu Dhabin jaksoon, koska sit voi tulla oikeasti kiire sen kanssa, että kerkeekö ne tulla ennen pre-seasonia ja ennen driver negotiationia, mutta täälläkin meillä on vielä nämä hommat tekemättä, mutta ne tehdään sitten myöhemmin. Heti tähän alkuun, no itse asiassa vapaa-ajatuksessa mä tuun käyttämään näitä vanhoja osia vielä, mitkä meillä sitten viime jaksossa kuluu. Ja viime jaksosta puheen ollen, niin Hamilton varmisti mestaruuden, se on nyt varma homma. Ja näin ollen myös meillä on tähän sarjan neljän ekan kauteen neljä eri mestaria. Russell, Verstappen, Norris ja Lewis Hamilton. Ja tuo on ihan mukava. Ja me oltiin sitten kilpailussa jälleen kerran toisen ja nopeammalla kierroksella, että se oli ihan mukava, mutta toivottavasti tänään sitten Las Vegasissa pystytään ottaa vaikka kilpailun voitto. Sehän ei yhtään pahittaisi, että täällä F1-sarjan uusimmalla radalla tämmönen juttu otettaisiin, mutta mennään katsomaan, kuinka meillä käy eka aika ajoissa. No niin, Las Vegasiin ollaan päästy, laitetaan meille setupi kuntoon tänne ja vähän voitaisiin ehkä katsoa nää, lasketaan pikkusen siipiä. Ehkä se voisi olla ihan mukava katsoa, että miten paljon se loppujen lopuksi auttaa. Et suora vauhtihan se on niinku täällä se hienoin asia, mitä Las Vegasissa voi tapahtua, mutta mennään katsomaan, niin top 7 kaikki 90 sisällä, joten tasasta ainakin on, mutta päästäkö me siihen kasaan mukaan, niin toivottavasti. On sitä hetki, kun viimeksi on Las Vegasissa ajettu taas, niin siis on kolmosella kuitenkin, niin se on niinku vielä Intissä oltiin silloin, kun täällä on viimeksi ajettu, että siitä on hetki aikaa, mutta meidän ensimmäinen kierros, niin toivottavasti saadaan hyvä kierros aikaan, ainakaan Apexia ei saada ekassa mutkassa, joka nyt on vähän valitettava asia, että sehän olisi tossa aina ylipäätään jokaisessa mutkassa Apex olisi aina tärkeä, mutta sitten taas nähdään, että vähän lähtee ulos tulossa perä irti, niin ei ideaali, mutta se on kyllä jännä, että miten tämä ykkössektori kuitenkin, miten pitkä tämä on. Et 43 sekuntia on vasta ykkössektori niin kuin toi juttu, niin se on mun mielestä niin kuin edelleen vielä tosi jännä, että miksi se on tehty näin pitkäksi, mutta nyt menee meillä kyllä, no vähän kyllä oli erikoinen linja tohon, mutta ei tullut mitään, päästä jatkaa normaalisti matkaa, ja nyt toivottavasti, että ollaan Albonia kuitenkin alempana, niin se olisi ainakin tärkeää, ollaan miinus 30, joten ihan hyvä tilanne tällä hetkellä. Sitten hyvä linja tässä, olisi on paremminkin voinut vetää, mutta just tämä kakkossektori niin tosi lyhyt, tai nämä kakkos- ja kolmossektori on yllättävän lyhyitä verrattuna siihen, mitä ykkönen on, mutta katsotaan meidän toi top speedi, mihin me päästään. Musta tuntuu, että tässä tulee se limitti meillä vastaan. 3.7.1 taisi olla nyt toi, mihin me päästään. Aika hyvää vauhtia mennään. Vähän oli nyt huono linja meillä tossa, mutta päästään jatkamaan matkaa. Osutaan siinä seinäänkin. Tuo nyt ei ole myöskään kauhean kiva juttu, mutta toivottavasti tää nyt riittää meillä kuitenkin jatkopaikkaan. Se on nyt ainakin tärkeää ja hyvä kierros se oli silti, että vaikka nyt taas jälleen kerran virheitä tapahtui, niin P12 ollaan Q2 mukana, niin se on tärkeintä. Tasasta on ainakin, että siellä niin kuin 15 kuljettajaa, niin melkein 40 sisällä, niin oikeasti erittäin tasasta ja tippuissa ei mitään yllätyksiä jälleen kerran. Ja on kyllä vähän harmi, että harvemmin nykyään Q1 mitään yllätyksiä tapahtuu tippujen suhteen. No niin, nyt jos vaan vedetään taas ykkösmutka vähän paremmin kuin viimeksi, niin sitäkin voi varmasti saada paljon enemmän aikaa lisää ja kuten nähdään, niin paljon paremmin nyt saadaan ainakin vedetty toi, ja sitten tosta kakkosmutkasta vielä toi ulostulokin, niin yrittää olla sitä, että auto ei lähde irti, vaan päästään hyvin jatkamaan matkaa, kyllä. Nyt meni upeasti toi meidän ekat mutkat, ja nyt tuota listaa nopea katto, niin siellä on Sainz meillä verrattavissa, joten Sainz tulee tippumaan Q2 ulos, joten se on pienimuotoinen shokki Ferrarille. En tiedä sieltä, millä sijoituksella sitten Leclerc menee, voiko käydä niin, että molemmat Ferrarit tippuu, en tiedä yhtään, mutta nyt on ainakin meillä tämä ykkössektori mennyt niin paljon paremmin kuin mitä verrattuna Q1, mutta mikä sitten ero on Sainziin vasta, niin sehän ratkaisee eniten tässä tilanteessa, mutta kyllä se voi muuten itse aika mukavan näköinen ollakin, no 20, se on ihan ok. Nyt päästään sitten näkemään taas tämä meidän suora vauhti, miten paljon se tuo eroa meille, että sehän niinku, me tiedetään, että se on se 372, mihin me päästään niinku top speedinä, mutta että miten paljon sitten eroaa tuohon Sainzin vauhtiin, niin se on nyt tässä mikä kiinnostaa nähdä hyvinkin paljon, mutta se on 20 olla edellä, joten kyllä meillä niinku hyvä vauhti on, mutta silti vähän niinku odotin jopa enemmän. Nyt vaan vedetään tämä viimeinen sektori myös hyvin, koska viimeksi tässä meillä tapahtui se seinään osuma, niin se pilasi meiltä vähän vauhtia, mutta muutenhan toi meni aika näppärästi, että
1.29.8, minkä alle pitäisi päästä. Meillä se on 1.29 ja taisi olla 4. Että kyllä tämä nyt Q3-paikka on aika helpostikin ja P4. Minkälaiset ne erot sitten on? No, 20 päässä ollaan kärjestä. En tiedä nyt oikein yhtään, että mitä mun olisi pitänyt tehdä, että mä olisin parantanut tosta, mutta Alppinen, Gasly kolmantena, Russell tippu, Sainz tippu. No nyt ainakin tapahtui jonkinlaisia yllätyksiä ja jälleen kerran nyt sitten McLaren on mukana, kun vaikka Portugalissa niin McLaren oli tosi huono toi aika jo. Niin jännät, miten paljon se niilläkin vaihtelee toi heidän niin kuin, suoritus. Ai että, se oli hyvä kierros ja P1, pole position, kyllä kelpaa, yes! Welcome to Las Vegas, and for Formula One, it's welcome back to Las Vegas. No longer do we race in the Caesars Palace car park, tonight the time is right to go racing in the street. Well, tonight we go racing around the bright lights of Las Vegas, 3.8 miles under the Nevada night sky and thousands of neon lights. There are landmarks everywhere you look, punctuating the 17 corners and two DRS zones. It's time to take a look at our starting grid for today's race. The flying Finn lines up on pole position and Yuki Tsunoda completes the front row. Looking at the rest of today's grid, we have Vesti, Leclerc, Magnussen, Joe, Norris, Gasly, Hamilton, Liam Lawson, Russell, Ocon, Sainz, Drugovic, Theo Pourchaire, Helga, Verstappen, Oscar Piastri, Albon, Stroll, De Vries, and Logan Sargeant. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway. Anthony Davidson is alongside me, as usual, for today's race. They've been involved in a number of costly incidents lately. That's got to affect their mindset going into this race. Certainly confidence is an important factor. And every time you're involved in an incident, it's not just the car you damage, but that confidence as well. But all the top racing drivers were able to tune that out when the race gets underway and focus on the job at hand. Wow. Paalupaikka ja P2 Ratska Racingille. Tää on iso juttu. Tää on iso juttu ja nyt on aika sitten hakea niitä isoja pisteitä, koska mehän taistellaan niinku ihan hyvällä tasolla vielä siitä, että me voidaan ohittaa vielä McLaren ja Constructor Championsissa ja nousta vielä neljänneksi tässä, niin sehän olisi niinku, se olisi vaan vau. Wow. Se olisi vaan liian vau-tilanne tähän, mutta upea alku meillä tähän kilpailuun ja mikä sen parempi lähteä kuin Las Vegasissa ajamaan täällä Las Vegasin yössä. Ei tässä oikeastaan pidemmittä puitta. Mennään kauden tokaan vikaan kilpailuun ja tupla voitto, ei pistäisi paitteeksi. Ei, Tsunoda otti vähän heikomman startin. Me saatiin semmoinen startti, että me pystytään pitämään meidän ykkösjutus hallussa ja samoin myös Tsunoda toisena, niin nyt oli hyvä tilanne meiltä tähän kilpailun alkuun. Magnussen nousee kolmanneksi, siellä on Vesti neljäntenä, mitä muuta Chu viidentenä, että siellä on niinku McLaren, no totta kai McLarenkin on siinä meidän takana sitten kamppailla, niin eihän toi nyt ole sitten kauhean kiva juttu, mutta meillä vähän kamppailu Tsunodan kanssa tässä vaiheessa, Tsunoda pääsee meidän edelle ton ulkopuolelta ohituksen jälkeen, niin se oli ihan hieno. Pakko se on myöntää, että se oli ihan hieno ohitus Tsunodasta meitä vastaan. Ja nyt sitten päästään katsomaan, että jos Tsunoda pääsee meitä karkuun,
niin ei kauhean ideaali homma, mutta me totta kai yritämme parhaamme pysyä hänen kannoilla ja sitten myös suorilla mahdollisesti ohittaakin, koska mä veikkaan, että mulla toi suoravahti Tsunodaa vastaan tulee olemaan aika ylivoimainen. Mulla on jotenkin semmonen kutkuttu, en tiedä, semmonen kuvitelma. Se pitää jarruttaa näissä mutkissa niin paljon aikaisemmin kuin mitä loppujen lopuksi, kun tää meidän vauhti vähän joissain kohdissa on vaan niin suuri verrattuna näihin muihin. Mutta renkatkin meillä vähän kolahti tuohon seinään, ja se nähdään suoraan tuossa meidän renkan kulmissa, että siellä on reilusti enemmän, no ei reilusti, mutta 11% kuin muissa 7, niin se on vähän ikävä, mutta samalla päästään sen suoran vauhdin ansiosta, niin Tsunoda ohi ja noustaan takas kilpailun kärkeen, ja tää oli tärkeä, tää oli todella tärkeä heti tähän alkuun. Totta kai ensi kerroksella tulee sitten taas DRS käyttöön, niin miten paljon se hyödyttää loppujen lopuksi Tsunodaa, en tiedä, mutta kohtapa tuo päästään sitten näkemään siellä sitten Magnussen ja Vestikin käy kovaa kamppailu sitten sijasta 3. Nopein kierros kelpaa kyllä ja voiko olla taas, että saadaan myös kilpailu loppuun nopein kierros. Niin keltainen lippu, se on nyt takana tapahtunut. Siellä on, en tiedä yhtä mitä siellä on tapahtunut, mutta turva-auto pitkästä aikaan. Felipe Drugovic on ulkona kilpailusta. Oho! Onkaan tuo sitten, ei tuo kyllä tekninen vika voi olla. Kyllä siellä on niinku pakko olla, että siellä on jotain suurempaakin tapahtunut, joten ikävä homma tässä vaiheessa sitten Felipe Drugovicille. No mut hei, pitkästä aikaa turva-auto, niin eihän se niinku, se taas ei pistä yhtään pahitteeksi. En kyllä usko, että tässä vaiheessa ainakaan mitään varikkostoppeja halutaan tehdä, että kuitenkin yksän mikä olisi, niin voitais lähteä haareja hakemaan, mutta en mä vaan näe sitä nyt tässä vaiheessa vielä järkevänä. Okei, turva-auto tällä kierroksella varikolle. Mä huomasin tossa, että mä oon jostain kumman syystä saanut jostain damakea mun autoon, se ei oo hyvä juttu. Ja toinen, turva-auton aikana siellä oli porukkaa käynyt varikolla, esimerkiksi just kun katsotaan, niin siellä oli Norris, Leclerc, Hamiltoni, Magnussen, Hager, Albon, Verstappen, Strolli, Drugovitsi. Et Drugovitsi on keskeyttänyt, mutta siis täällä on muutama auto, jotka kävi varikolla, että tuo on kyllä nyt aika mielenkiintoinen ja paha lähteä sanomaan, että oliko toi sitten hyvä, että me ei käyty, vaan että olisiko meikin kannattanut käydä, mutta Tsunoda ja Vest nimittäin nyt menee varikolle. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Se siitä ainakin tuplavoitosta Ratska Racingille. Se ainakin siitä tuplavoitosta sitten. Ei toi voi olla totta. Se oli muuten iso strategia käydä turva-auto aikana varikolla. Nyt kun miettii. Eikä. Mut se, että kannattaako, niin. Tää olisi riski vaan odottaa, jos tulisi punainen lippu, mutta kun niitä tapahtuu niin harvoin nykyään. Pelin alussa niitä tapahtuu koko ajan, mutta nyt niitä tapahtuu niin harvoin, että nyt lähtee myös samalla sitten Gasly hakemaan Chusta ohitusta. Onnistuuko? Edelleen mentävät rinta rinnan kuitenkin ja osumaa saavat hieman, mutta ei, kyllä mun on varikolle mentävä tässä. Ei tässä nyt oikein muutakaan oo. Paitsi keltainen, hei keltaiset lippu. Okei, en meekkä varikolle. En meekkä. Nyt punainen lippu. Ei tuo kyllä näyttää ihan tekniseltä vialta vaan, mutta kuka? Onneksi en nimittäin kerennyt mennä sinne varikkolinjalle itsessä. Se on toinen alppineista. Pierre Gasly on ulkona kilpailusta ja Tuo on paha. Siinä on Norris jo heti neljäntenä. Norrishan kävi jo turva-auton aikana varikolla. Ja nyt kun hänen edestä vaan meni porukkaa pois, niin ja kyllä se vähän huomaa kuitenkin näissä mutkissa, että ei ole niin kuin, auto nyt ei ole ihan niin kunnossa kuin voi olla, mutta me mennään varikolle nytten, muut pysyy vielä radalla, ei mitään ihmeellisyyksiä sen kanssa. 80 se pitää mennä tähän jo hyvin päästi, mutta Gan Yuzhu johtaa nyt kilpailua, me tullaan tippumaan kauas ja mä nyt toivon, että ne ei vaihda siipeä, koska sittenhän se on koko kisa mennyt siihen. Okei, ei vaihda siipeä. Nyt se vaan pitää yrittää jaksaa ajaa tällä autolla. Rikkenäisellä etusiivellä ja näin, niin saa nähdä. Ikävä osuma taas tohon seinään.
taas annettiin vähän renkaille lisäkulutusta, 11%, kun toinen eturengas on 3%. Oi voi. Siinä on Tsunoda just ohittanut Frederik Westin. Hän on siellä 12 tällä hetkellä. Siinä on pistesijoituksella nimittäin vähän matkaa kuitenkin hänelläkin. Et saisi nyt ne kamppailla tuossa eessä, niin me päästäis tohon porukkaan mukaan. Se olisi ainakin hyvä. Hyvä meillekin. Saada jostain hieman DRS-apuja ja näitä, niin kelpais. Ja nyt siellä mennään rintarinnan tuossa meidän eessäkin, niin nyt toi hidastaa kaikkia. Toi kelpaa meille. Se ei ole siinä ei ole Tsunoda tällä hetkellä kamppailemassa siellä sijoituksista, mutta nyt on hyvä, että me ollaan kaikki tässä samassa kasassa. Siinä on nimittäin Strollia, onko Logan Sargent, jotka sitten hidastaa niinku noilla hitailla autoilla oikeasti tätä porukkaa tässä. Niin nyt kun me saadaan DRS, niin nyt mua kiinnostaa nähdä, että voidaanko hakea montakin autoa tähän tälle suoralle, koska meidän suora vauhti, se on hyvä, me tiedetään se. Ainakin lähelle päästiin tässä jarrutuksessa. Mä jo hetken mietin, että okei, nyt lähtee etusiverikki, mutta nyt ERS päälle, DRS päästään käyttämään, niin nyt sitten, paljonko meidän suora vauhti voi olla? 3.74 käytiin tossa, mutta se on maksimi, mitä näköjään voi, sitten tulee toi limitti vasta, ja kyllä me sitä, no siinä oli Albon ja Strolli itse asiassa, mutta Tsunoda nousee 10, se on hieno nähdä, me saatiin vaan yksi auto. Me päästään haastamaan Westiä, sit jäähän vähän tähän pussiin ja päästään haastamaan siinä ERS:n avulla. Russell menee varikolle. Tuliko Russellin damagea vai eikö se käynyt vielä varikolla vai? En tiedä, mutta hyvä kamppailu meillä ainakin täällä muita vastaan ja noustaan kilpailussa sijalle 8. Tää kelpaa meille. Tsunoda pääsee Verstappenin ohi, kyllä aika helpostikin toi olisi pitänyt tapahtua, siellä on Alfa Romeo tosiaan. Ylipäätään Verstappen on tällä hetkellä pistesijoituksilla. Jos se ottaa pisteitä Alfa Romeolle, niin se olisi Alfa Romeon kauden ensimmäiset pisteet ja tokavikassa kilpailussa, niin Alfa Romeohan mielellään ottaisi ne vastaan, mutta riittääkö kierrokset, riittääkö Verstappenilla vauhti loppuun asti? Nimittäin, koska nyt me päästään haastamaan myös Verstappenin ulkopuolelta. Tämä on vähän osuma jälleen kerran seinään, mutta ehkä se nyt taas ei ollut niin vaarallinen, mutta kyllä toi Verstappenin pisteiden saaminen tulee olemaan vaikeaa. Se pitää ajaa kyllä tosi hyvin, jos haluaa niitä pisteitä saada ja meidän osuma seinään, niin se nostatti taas prosentteja renkaaseen kyllä, mutta ei pahasti. Hyvä vauhti ja ylivoimaisesti päästään haastaa Tsunodaa sitä sisäpuolelta ja päästään hyvin kauaskin tämän jarrutuksen aikana, joten nyt näyttää hyvältä, nyt näyttää erittäin hyvältä, siellä on myös loppujen lopuksi tuonne P4 asti nyt ei ole ihan loputon matka, että niinku kyllä P4 ehkä niinku tänään on maksimitavoite ajamalla. Nyt on Tsunoda nimittäin rinta rinnan. Mä taisin jarruttaa ehkä vähän myöhemmin, mutta mä joudutan kyllä tosi pitkälle. Iso virhe multa. Erittäin iso virhe. En edes muista milloin viimeksi mulla olisi tapahtunut noin iso jarrutusvirhe. Ei, nyt menetettiin kyllä ihan liikaa aikaa. Oi, miten voi olla taas? Miten voi olla taas, että se on meidän tallikaveri, joka tekee ja turva-auto. Miten voi, mut siis taas. Miten voi käydä, että meidän tallikaveri tulee Yuki Tsunoda has been disqualified. Meidän tallikaveri pyörähtää hyviltä sijoituksilta pois. Las Vegasissa, vikoilla kierroksilla. Viime kaudella Devon Butler pyörähti. Nyt Yuki Tsunoda. Tällä kertaa Yuki Tsunoda diskattiin. Noniin, turva-auto tällä kierroksella sisälle. Ei ollut pitkä radalla ja meillä on 2 kokonaista kierrosta kilpailun jäljellä. Tää antoi meille vielä pienet mahdollisuudet podiumille, joten totta kai me yritetään tehdä kaikkemme, että me sinne päästäis. Ja nyt sit vaan tarvitaan hyvä uusi startti tästä. Tosi pitkään odottaa AI, että lähtee liikkeelle nimittäin, mutta me ollaan valmiina ihan just. Me pystytään hakemaan ehkä Hagerista jo heti alkuun ohitusta tähän. Se on ainakin hyvä juttu. Mites, oi nyt, oli kyllä mielenkiintoinen jarrutus meitä tohon, mutta päästään Magnusseninkin eteen. Tää kelpaa meille. Seuraan sitten Lewis Hamilton, Charles Leclerc ja kärjessä sitten Lando Norris. Takana kamppaillaan. Tää on
kelpaa meille. Me ei nyt haluta lähinnä paineita tuolta takapäin, niin se olisi vähän ikävä nimittäin tässä vaiheessa, mutta kyllä mua edelleen harmittaa vähän tuon Tsunodan puolesta. Oli ajamassa nimittäin taas ihan hyville pisteille. Se, että alun perin oltiin ihan niinku hyvillä, oikeasti jopa kaksoisvoitto ottamassa, niin kyllä se vähän harmittaa. Kyllä se vähän harmittaa, mutta semmoista tää on aina välillä. Välillä niin muiden strategiat on parempia kuin mitä meillä, ja me nyt vielä taistellaan tosiaan tosta sijasta. No periaatteessa voidaan taistaa vielä kilpailun voitostakin, mutta kyllä se vaatisi niin unelma viimeisen kierroksen, että toi Siiven damage, niin se ei kyllä yhtään auta meitä, se on niinku, siitä mä oon ainakin varma. Nyt tulee Sainzaa ainakin kovaa vauhtia, tulee haastamaan siellä sitten Magnussenia, mutta se, että me päästäis haastamaan tota kilpailun voitosta, me tarvittais, että siellä tulisi kamppailua tota kärjessäkin. Me nyt otettiin vähän osumaan Sainzin kanssa, mutta ehkä se nyt ei ollut niin vaarallinen, mutta Deploy Used, tota ei ole kyllä hetken tullutkaan meillä. Viimeinen kierros tästä kilpailusta lähtee käyntiin. P1:stä aina, mitä oltiin P15 kun yhdessä vaiheessa, mutta sit varikkostopit ja nää, niin nostettiin meitä kaksi turva-autoa, joka on kyllä jopa aikamoinen yllätys siihen näin, että harvoin niitä turva-autoja nykyään nähdään, ja nyt tässä kilpailussa sitten kaksi niitä. Niin oli ihan kiva yllätys, toinen vaan tuli vähän ikävällä tavalla, mutta nyt vielä vikan kierroksen aikana, niin me voidaan yritetään saada se podiumi. Se olisi nimittäin, se olisi niinku hyvä recovery driver meiltä tästä kisasta, että jos sinne podiumille edes päästäisiin, mutta nyt mä haluan nähdä sitten, että siellä on niinku noi kamppailee vielä keskenään. Se on noin sekunnin se ero Hamiltonin tällä hetkellä. Nyt tarvittaa viimeinen hyvä mutka. Pompittaa vähän liikaakin ja kyllä se ero on vaan vähän liian iso. Jos siellä nyt ei kukaan haasta ketään, niin ei kyllä tässä enää, ei kyllä enää kenenkään ohi päästä, vaan että P4 näyttää olevan tänään se, mihin me voidaan päästä ja ei me kyllä, kun ei oikeastaan lähestytäkään. Kyllä me päästäisiin alle sekunnin päähän, mutta ei se ole tarpeeksi, eikö sillä kukaan ei lähde yrittää hakemaan ohitusta kenestäkään, niin on vähän ikävä, mutta ulostulossa meillä on vielä vähän ongelmia, mutta saadaan pidetty auto hallinnassa ja P4, se on meille tänään tulossa ja onhan se pettymys siihen, että oikeasti paalupaikasta P4:nneksi, niin ei se ei ole hyvä. Se ei ole hyvä, mutta vielä on yksi kilpailu tätä kautta jäljellä. Toivottavasti Abu Dhabissa meillä menisi vähän paremmin. Kilpailun lopulliset tulokset on sitten kuitenkin tässä. Top 10 meiltä löytyy Norris, Leclerc, Hamilton, Raatikainen, Sainz, Magnussen, Joe, Vesti, Ocon ja Hager. Jopa Hager pisteelle, niin en tiedä, voiko olla jopa Hagerin ensimmäistä pistettä tällä kaudella. En ole 100% varma, mutta ainakin mikä on hienoa nähdä, niin top 10 meillä oli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eri tallia, niin se on ihan hieno suoritus. Taempana sitten, niin Gasly keskeytti kilpailun. Missä vaiheessa Gasly keskeytti edes kilpailu? Ei kun niin, se oli tekninen vika, Drugovicin kolari, tai en tiedä, todennäköisesti kolari, ja sitten no, Tsunodan disqualification valitettavasti, ja standingit muuttuu sillä, että me ohitetaan Tsunoda siitä, ja vielä on pienet mahdollisuudet haastaa Gan Yu Zhu tosta sijasta 6, ja konstruktoreissa sitten, niin kyllä se meidän unelma McLarenin kaatamisesta, niin se nyt ei tullut käyty toteen, mutta yksi kilpailu jäljellä Abu Dhabissa, viimeinen kisa tältä season 4:lta, niin saa nähdä minkälainen se tulee olemaan. Jos tykkäsit videosta, pistä käydä tykkästä, arvostaisin erittäin paljon, tilatko kanavan, jos olette uusia, ja me näkyy seuraavan videon parissa, Sora 25. Heipä hei!